En kävele Noskun kanssa tuohon Taivalpirtille. Otin auton tuohon. No suurin piirtein kävely 300-400 metriä. Tämä menee ihan tämmönen helvetin hyvä polku. Olisikohan tässä Taivalpirtille jonkun pari kilsaa apot. Voi olla, että on hivenen enemmän tai vähemmän. Niin. Mukava kävely. Mä oon moottoripyörällä tällä moneksi kyllä ajanut, mutta en ole ikinä koiran kanssa ollut kävelemässä. Tänne kyllä pääsis jo kehtaisi tulla autollakin. Tulee oikein kehtaa tulla. No koska ei viitti, on paljon mukavampi lähteä kävelemällä tuleen tänne päin. Tuosta lähtee kohta tämmönen vielä leveämpikin polku. Ei mennä sinne päin. Tähän on niinku tuota Pirkitan polkua, ja täällä menee. Tästä pääsee melkein ihan meillä. Itsekin asu. Pääsis kävelemään tänne asti. Vähän matkaa joutuu kävelemään tuota isompaa tietä. Siinä on Tuutimaa 5.1. Siinäkin on käynyt moottoripyörällä. Ei tästä ollut saatana kun... Olisiko tästä tuohon minkä auton jättää? Noin 1,5 kilsaa. Ei ole varmaan niinkään paljon. No vähän riutan laavu on enää 900 metriä tuonne päin. En mä perkele tiennyt, että se on näin lyhkäinen. Vaikka monesti on ajanutkin tämän moottoripyörällä. Tuosta kun lähtee tuonne päin, että pääsee Kangasalle. Tuohon Kaarina Maunun tyttären tielle. Tuo toi Taivalpirtti lukeekin. Talvisi. Mä oon tosiaan luullut, että tässä menee hiihtolatukin, mutta ei tässä ainakaan tehtyä hiihtolatua viime talvella mennyt. Tehdään näin. Ollaankin kohta tuossa siinä Taivalpirti laavulla. Näin se Taivalpirti, se on ihan yleinen laavu, mikä siinä on. Tuosko täältä juomaan? Pääsetkö tästä? Osku. Pääsetkö siitä juomaan? Pääsetkö? Katsotaanko me joku vähän parempi paikka Oskun kanssa täältä, mutta Osku pääsee juomaan. Osku. Täältä pääsee Osku. Tuu katto, tule. Pääsee tuosta kiveltä. Pääseekö tästä Osku? Osku. Osku. Tästä on enää kuin 100 metriä sinne laavulle. Tästä pääsee tuonne Kaukajärvellekin. Hervantaan on 11 kilsaa. No ei varmana saatana ole Hervantaan 11 kilsaa. Niin hiihtolatua pitkin ehkä. Jossa on toi. Tällä käydään katsoa siellä laavulla Oskun kanssa. Vähän tuli semmonen... Siinä on se Taivalpirti alue vain Tampereen Taivalta ja yrityksen jäseniltä. Rupes saadaan sopivasti, jos tulee vettäkin. Voi paska. En kerrottanut semmosia vaatteita, mikä kestää sitä vettä. Täällä on tosiaan perillä noita puita ja kaikkia. Tosiaan, tuossa on toisellakin puolella pieni mettälampi. Tuossa missä äsken käytiin Oskun kanssa juomassa, siinä oli kanssa. Tuo on tosiaan toi
laavu. Mä käyn sielläkin, mä otan muutaman kuvan tästä näin, niin pitää lopettaa tää videointi.